6 eri eläinhahmon tunnusmerkit, ja jos katsotte tuota lohikäärmeen näitä kynsiä ja siinähän, niin siinä on enemmänkin kotkan kynsistä kyse, ja sitten tuossa on ikään kuin kalan muotoinen käärmettä siinä löytyy, eikö siinä löydy sitten jo kauriin sarvia ja jonkun muun eläimen hahmoja silmissä, taitaa olla jopa ihan olisi kuin härkä ja niin edelleen, että 6 eri eläinhahmoa, ja nämä sitten erottaa nämä lohikäärmeet, nämä 5 osaa. Ja toinen merkittävä on, että huomaatte, että nämä oviaukot kaikki ovat vähän eri muotoisia, niillä ei ole sen muuta, se kuuluu tähän